Well, I think I should start filming now. Yup, it is strike here. And now it's time for holiday striking. And also, if you look at these guns over here, my arms are strong. Because my name is Louis Armstrong. There was a joke there. Hei joo, se on Lakka tässä, terve, ja mä olen syönyt hyvin, mä oon kylläinen, joten nyt on pyhäpäivä aika. Viime kuussa ei tullut pyhäpäivä, mä pahoittelen sitä, mutta nyt sitten, niin jymätetään tämmönen video tähän sitten, tälle kanavalle. Because it is my channel, you know. On vaan pakkana nostaa kädet jotenkin tälle. Mä en oo mikään kehonrakentaja, joten turhaan huolitte, mä tässä pullistelen näitä mun kehon jatkojohtaja, mitkä tässä roikkuu mukana. Ja ennen kuin mennään niihin kyssäreihin, mä haluan kiittää vielä teitä. Kiitoksia oikeasti kaikista nenäpäivälahjoituksista. Meidän tiimi keräsi aika huikean summan myös sinne hyväntekeväisyyteen. Ja koko Suomi keräsi ihan huikean summan sinne hyväntekeväisyyteen, yli 2,5 miljoonaa euroa. Se onhan uskomaton summa. Suomalaisetkin osaa olla anteliasta porukkaa tuota. Meidän osalta sen nenäpäivähomma starttasi silloin nenästriimissä DigiExpoilla, jolloin me piettiin se 30 tunnin livestriimi. Ja sit se huipentui meillä sinne itse nenäpäivän lähetykseen. Ja päästiin olla osa sitä itse live-lähetystä. Mahtavaa olla aina mukaan niinku tekemässä hyvää. Ja itse siellä nenäpäivän lähetyksessä oli hauska sillä olla. Tai oikeastaan vähän outoakin jopa. Koska siellä oli kaiken maailman kotimaisia starvoja. Sitten siellä oltiin myös tubettajat, oltiin siellä kanssa. Joten se oli sinänsä aika hauskaa, että tämmönen niinku maalaispoika tuota Keski-Suomesta onpi sitten samoissa tiloissa näiden julkimoiden kanssa. Meillä oli itse siellä nenäpäivän kulisseessa semmonen oma tubettajien piste, semmonen lounge. Siellä me sitten vaan hengailtiin ja vietettiin iltaa sieltä tubettajien osalta meidän omassa pisteessä siellä lounkessa. Päästiin kattelemaan esiintyjiä ja nähtiin myös teitä siellä. Mä en tiedä kuinka moni huomasi siinä itse lähetyksessä. Mut siinä meidän haastattelun aikana sinne screenille jämähti aikamoinen kuva minusta ja Herpasta. Mä en tiedä, oliko se tarkoituksella tehty vai oliko se vaan tehty niinku meitä varten viihdytykseksi siihen itse haastatteluun. No, kuten varmaan siinä huomasi lähetyksen aikana, että sillä penkin takana seisovat kaksi heppua, minä ja Herpa. Mehän hajottiin totaalisesti siihen. Koska se kuva nyt oli semmonen niinku, mitä sen voisi sanoa kauniisti, mieleenpainuva. Mut kiitoksia vielä nenäpäivälle tottakai, että saatiin olla mukana. Mielellään lähdetään tekemään näitä lisää. Katsotaan sitten ensi vuonna ehkä, mitäköhän sitä keksii sitten. Mutta hei, oisko sä kyssäret aika? Taittaapi olla, näin minä ainakin luulisin. Lakka, miksi käytät melkein aina farkkuja? Ja hauskaahan tässä on se, että mulla on tälläkin hetkellä farkut jalassa. Here I am, with my almighty powers and jeans. Ja mä en tiedä, onko siihen mitään tiettyä syytä, miksi mä pidän farkkuja koko ajan, mutta mä tykkään farkuista oikeesti. Myös täällä kotonakin, kun mä vaan niinku oon, niin mulla on oikeastaan farkut jalassa. Tai no oikeastaan se on ehkä kans syy, koska mulla on kahdet kollegehousut ja isoleja farkkuja. Niin varmaan mä sitten käytän farkkuja useammin, mä en tiedä. It's all about the jeans, että sanotaanko näin, että mieluummin farkut kuin ei housuja ollenkaan. Silloin kun aloitit, niin kelasitko, että pääset TV-ohjelmiin YMS? No mä voin oikeastaan varmaan vastata jopa melkein kaikkien tubettajien puolesta, jotka joskus on ollut niinku TV-puolella. Et en ajatellut, eikä varmasti moni muukaan. Se on ainakin mulla ollut lähtökohta semmonen, että mä oon lähtenyt vaan tekemään harrastuksen pohjalta tätä niinku YouTube-videoita. Mä oon halunnut lähteä tekemään videoita ylipäätään. Pienestä lähtien ollut kiinnostus niinku tehdä jotain videoita, tehdä pieniä pätkiä, näyttää niitä kavereille. Niin YouTube oli vaan semmonen paikka, minne pystyi laittaa helposti video. Heittää linkki kaverille, että kato toi. Edelleenhän mä oon niinku samassa asemassa, että mä teen videoita vaan jakaakseni muille, mutta niinku vähän eri mittakaavassa, että teitä on vähän useampi siellä kuin muutama kappale. Mutta kuulkaa, vielä porskutellaan samaa tappaa. Elikkä en TV-ohjelmiin mä en oo ikinä halunnut mennä oikeestaan, että mä oon tykännyt tästä niinku YouTubesta tosi paljon. Et totta kai niinku se on hienoa päästä myös TV:seen, mutta se on niinku tullut vaan tässä niinku YouTuben sivussa, tollaset niinku TV-esiintymiset. Kahtottaahan sitten kyssäri, mikä sitten täällä on tämä. Jos joku ostaisi kamasi 1 miljardilla erolla, myisitkö? Joo. Myisin. Ja mä en oikeesti varmaan tiedä henkilöä, kuka ei myis. Siis jos kyse on jostain kasvista. Miksette enemmän videoita, Lakko? Okei, nyt aletaan lyömään faktoja tiskiin. Koska mä aion kertoa teille totuuden. Kolmas sormi. Elikkä mä teen tällä hetkellä videoita niin paljon ja niin monta, kuin mä ehdin. Näistä aikatauluista, mitä te ette varmaan tiedä, mitä videoiden tekemiseen kuluu aikaa. Eli otetaan esimerkiksi vaikka niin kun pelivideo, että miten kauan sen tekemiseen menee aikaa. Pelin kuvaaminen. Noin 1–2 tuntia. Pelivideon editoiminen. Noin
5-8 tuntia, joskus enemmän. Videon renderöiminen, noin 1,5 tuntia. Pikkukuvan tekeminen, noin 1,5 tuntia. Joten te matikkanerot voitte siellä laskea, paljon niinku yhden videon tekemiseen menee noin keskimäärin aikaa. Elikkä jos mä tekisin vaikka joka päivä videon, niin se tarkoittaisi sitä, että mä istuisin koko ajan tuolla mun koneen ääressä. Mut jo nopeasti laskettuna se tulee olemaan joku semmonen 7-10 tunnin homma periaatteessa yhden videon tekeminen. Niihin kuluu aikaa. Se ei oo vaan semmonen, että no, mä pelaan tässä vartin. Mä editoin tästä tätä 10 minuuttia ja tchä. Se ei oo ihan niin helppoa, ellei sit oo joku leikkaamaton video. Lakko hyppää mahdollisimman korkealle. Ainakin hyppää katosta läpi. You have now seen my arm strokes. But you haven't seen my strong legs. Okei. Tekisitkö videota vaikka ihan kukaan kattois näitä? Vastaus siihen on aika simppeli, että kyllä. Tää on vaan semmonen niinkun intohimo. Halunnut tehdä videoita ja kehittyä siinä videoiden tekemisessä, niin kuvaamisessa, editoinnissa. Ja kehittyä kans tässä niinku viehätysvoimassa. Silloin kun mä aloitin tekemään videoita, ei niitä kukaan oikein kattonut. Todennäköisesti melkein kaikkihan aloittanut siitä, että kukaan ei oikein kato videoita, ekoja videoita siis. Se on se lähtökohta, että kyllä minä tekisin videoita, vaikka kukaan ei niitä kattoiskaan. Tai no ennen pitkään siihen varmaan kyllästyisi, jos kukaan ei oikeesti kattois. Mutta jos joku 1 tai 2 tyyppiäkin, niin sekin auttais paljon. Lakko, jos sinulla olisi supervoima, niin mikä se olisi? Siis tää on yksi niistä kysymyksistä, mihin mä en osais välttämättä vastata mitenkään järkevästi. Ja siis supervoimiahan voi keksiä vaikka mistä. Siis mä haluaisin vaikka taikoon ruokaa. Tai lentää. Tai nyt mä sen tiedän. Mun supervoima olisi teleportaatiokyky. Mä haluaisin osata teleporttailla paikasta toiseen. Mä osaan sen. Oot. Joka kerta sama juttu. Voitko reagoida videon pon pon pon? Okei. Halo? Miksi se tuli sen kor... What is this? En mä pysty. Mä en oikeesti. En mä tiedä mitä tosta sanoo. Wow. Siis mä en tiedä onko tää todellista elämää enää. Meinaatko aloittaa Outlast 2, kunhan se julkaistaan? Mä uskon, että kyllä. Kyllä meinaa ainakin pelata sen. Mä en sitä videota tähän tää ala mitenkään lupailemaan, koska siihen julkaisu on niin kauan aikaa vielä. Tää kun ei tiedä, että onko se striimi vai onko tuleeko siitä videoita vai pelaako minä sen muuten vaan läpi vai jätäkö ostamatta kokonaan. Vai annako se jollekin joululahjaksi vai? Vai adoptoinko kissa vai tippuuko lehdet sinä syksynä puusta tai elämmekö jääkaudella vai soiko mulla pon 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 silloin enää päässä? Loppuuko tämä video koskaan? Noniin, siinä oli jälleen täällä 10 kyssäriä. Ja tää oli Holy Day Striking. Toivottavasti siisti nimi. Mut mulla ei oo nyt tässä muuta. Jos haluatte jättää kyssäreitä mulle, niin pistäkää tonne kommenttiboksiin tän videon alle. Toivottavasti piditte tästäkin pyhäpäivästä. Ja me nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Se oli Lakko täällä. Moro!